Kun perehtyy keskiajan Eurooppaan ja keskiajan Euroopan historiaan, niin selväksi käy se, että varsinkin Länsi-Euroopan näkökulmasta katsoen vuosisatojen ajan Euroopan laidalla ja sen vierellä oli huomattavasti kehittyneempi korkeakulttuuri, islamilainen sivilisaatio. Keskiajan historiahan on monelta osin historiaa, jossa kulttuurivaikutteet, tieteelliset ja teknologiset läpimurrot tulevat islamilaisilta alueilta tai saavuttavat Euroopan islamilaisten alueiden kautta. Keskiajan kukoistusaikakaudella on selvää, että islamilainen korkeakulttuuri oli yksi maailman kehittyneimmistä. Riippuen sitä, mitä me tarkastelemme, niin voimme tietyltä osin jopa puhua kaikkein kehittyneimmästä korkeakulttuurista. Mutta sitten tapahtuu jotain. Kun tullaan uudelle ajalle, niin on selvää, että dynaamisimmat kulttuurit löytyvät Euroopan puolelta, ja mitä pidemmälle aika kuluu kohti tätä päivää, niin sen selvemmäksi käy se, että islamilaiset alueet ovat jääneet ja jäävät kehityksessä jälkeen. Mikä oikein selittää tätä? Mistä syystä islamilainen korkeakulttuuri tai korkeakulttuurit eivät pysyneet lännen tahdissa? Mitä oikein tapahtui? Ennen kuin pääsemme yksityiskohtiin, niin vilkaistaanpas hiukan yleisellä tasolla islamilaisen korkeakulttuurin historiaa ja vedästään nyt semmoisia suuria linjauksia, mutkia suoriksi ja tehdään hiukan jopa epäoikeudenmukaisiakin yleistyksiä. Ensinnäkin sellainen tärkeä havainto on se, että miten tämä kaikki alkaa. Vuosina 622-750 islamilaiset alueet laajenevat voimakkaasti. Kyseessä on sotilas- ja sotahistorian yksi merkittävimmistä ekspansioista, ja vaikka yhtenäinen islamilainen valtio hyvin nopeasti hajoakin sitten, niin tämä islamilainen korkeakulttuuri, sen kulttuuripiiri leviää ja alkaa muodostua sellaiseksi, mikä sen ydinalue sitten pitkään senkin jälkeen on. Tämä on hyvin dynaaminen sotilaallisen valloituksen aikakausi, mutta myöskin sellainen, jossa ensin arabivoimin tapahtuva ekspansio tapahtuu, niin nämä valloittajat valloittavat vanhoja korkeakulttuurien alueita ja törmäävät huomattavasti kehittyneempiin sivilisaatioihin. Tämä on se islamilaisen korkeakulttuurin perusta. Siellä on islamin usko, arabian kieli, siihen liittyvät seikat, mutta se levittäytyy vanhojen korkeakulttuurien alueelle, jolloin se törmää kreikkalais-roomalaiseen kulttuuriin ja persialaiseen kulttuuriin. Persian valtakunnan arabit valloittavat, sieltä se sitten, kun parisataa vuotta myöhemmin taas kotoperäinen dynastia valtaan nousee, niin kyseessä onkin jo islamilainen valtio. Byzantti kärsii raskaita tappioita, menettää Levantin alueen ja Egyptin, ja laajat alueet myöskin idempänä ja lännempänä jäävät islamilaisen valtaan. Tämä on se ensimmäinen vaihe. Tätä seuraa ja hiukan limittäänkin 700-luvulla tällainen niin sanottu islamilainen kultakausi, joka on tämä islamilaisen korkeakulttuurin kukoistusaika, jolloin islamilainen korkeakulttuuri nousee maailman johtavien joukkoon ja tietyltä osin voidaan jopa sanoakin, että on johtoasemassa joiltain osin. Tämä kukoistuskausi on voimakkaan taloudellisen, teknologisen ja tieteellisen kehityksen aikakausi, ja tässä on se, mihin islamilaisessa maailmassa tänäkin päivänä viitataan, kun puhutaan sellaista menneestä kukoistusajasta. Sen päättymiselle voidaan antaa erilaisia perusteluita, mutta olen tähän ottanut vuoden 1258, koska siinä on sellainen dramaattinen tapahtuma. Mongolivalloittajat tuhoavat Bagdadin, joka on islamilaisen korkeakulttuurin sydän, tieteellisen tutkimuksen pääpaikka ja niin edelleen. Mutta siis laajat valloitukset, dynaaminen vaihe kulttuurivaikutteiden imemistä muualta. Sitä seuraa sitten islamilainen kultakausi. No tämä islamilainen maailma ei kuitenkaan ala sitten tämän Bagdadin valloituksen jälkeen mitenkään erityisesti taantumaan, vaikka havaitsemme sen, että kehitys ei ole enää entisen kaltaista ja tapahtuu voimakkaita muutoksia. Ja kun tätä Euroopan suunnalta katsotaan, niin tämän jälkeen se sitten vyöry onkin itse asiassa tänne suuntaan. Ottomaanit valloittavat 1450-luvun
puolessa välissä Konstantinopolin ja työntyvät sieltä sitten syvemmälle ja syvemmälle Eurooppaan. Ottomanin valtakunta on yksi näistä niin sanotusta ruuti-imperiumeista, joka kykenee ottamaan ruudin osaksi sodankäyntiä laajassa mittakaavassa, ja tämähän on sitten näiden suurvaltojen pudotuspeleissä ihan kriittinen tekijä tuossa myöhäiskeskiaika, uusi aika taitteessa, että mitkä valtakunnat tähän sitten niin kuin pystyvät. 1683 Ottomanin valtakunta on laajimmillaan halliten Balkanin alueita ja ulottuen syvälle Euroopan puolelle. Tässä näettekin kartan sitten näistä alueista, joissa tummimmalla ovat sitten nämä suoraan Ottomanin valtakunnan hallinnassa ja komennossa olleet alueet, ja sitten vaaleammalla sitten vaihtelevassa vasallisuhteessa olleet alueet. Mutta tässä vaiheessa Ottomanin valtakunnankin se dynaamisin vaihe on jo takana. Voisi sanoa hiukan taas mutkia suoreksi vetäen, että 1683 jälkeen alkaa aikakausi, jolloin islamilaiset alueet ovat jo enenevässä määrin puolustuskannalla. No seuraavaksi sitten 1839-1876 niin sanotut Tanzimat-uudistukset. Nimittäin 1700-luvulta alkaen islamilaisilla alueilla alkaa leviämään ajatus ja tietoisuus siitä, joka 1800-luvulla sitten vahvistuu todella voimakkaasti, että eurooppalaiset alueet ovat menneet näiden islamilaisten alueiden ohi teknologiassa, taloudessa ja tieteissä. Sitä ennen itse asiassa islamilaisesta maailmasta käsin katsotaan vähän pitkin nokkaansa eurooppalaisia ja yleisesti ja kristittyjä, että ne on semmoisia raakalaismaisia barbaareja, että se kunnon sivistys ja muut löytyy sieltä islamilaisen alueen sydänmailta, mutta 1700-luvulta alkaen alkaa leviämään se tietoisuus ja ymmärrys siitä, että hetkinen, jotain tässä nyt on tapahtunut. 1800-luku, sitä ei voi enää millään tavalla niin kuin ummistaa silmien tältä. Tanzimat-reformit, Tanzimat-uudistukset Ottomanin valtakunnassa tapahtuu reaktioissa ja ryhdytään niin kuin uudistamaan yhteiskuntaa, taloutta ja muuta, ja tarkoituksena on modernisoida Ottomanin valtakuntaa ja tuoda se takaisin sitten sinne suurvaltojen A-ryhmään. Islamilaisessa maailmassa karkeasti voidaan sanoa, että tuossa 1700-1800-luvuilla ja osittain 1900-luvullakin, kun syntyy tämä ajatus siitä, että jotain tarvitsisi niin kuin tehdä, niin se jakaantuu tämmöiseen kahteen pääsuuntaukseen. Toisaalta on nämä, mitä edustaa vaikkapa Tanzimat-reformi, joka tosin epäonnistuu, jää lyhyeksi, epäonnistuu ja monelta osin perutaankin niitä uudistuksia, jossa siis lähdetään niin kuin mukailemaan ja ottamaan mallia sieltä länsimaista. Tämmöisestä onnistuneesta suorituksesta on sitten tämä Japanissa tapahtuva Meitsi-restauraatio ja siihen liittyvät uudistukset, niin siellä on se onnistuminen, Tanzimat-reformi epäonnistuu, mutta se toinen päälinja ja ajatus on siinä, että kopioidaan sitä lännestä niitä juttuja, jotta pystytään sitten modernisoitumaan. Toinen ajatus sitten, joka taas kantaa myöskin sinne kohti tätä päivää ja meidän aikaamme, on sitten se, että niin kuin mitä on tapahtunut, että islamilaiset alueet ovat jääneet jälkeen ja syntyy ajatus, joka saa kannatusta laajoilla alueilla. Kyse on siitä, että on jätetty tämä aito ja alkuperäinen islam, se suurten valloitusten aika ja islamilainen kultakausi. Nämä olivat aikoja, jolloin muslimit ja muslimivaltiot hallitsijoineen seurasivat sellaista aitoa ja oikeaa islamia, jolloin vastaus sitten tämä islamilaisten alueiden jälkeenjääneisyyteen ei ole mikään reformi ja lännen matkiminen, vaan halutaan se paluu sinne alkuperäiseen islamiin ja siihen aikakauteen. Ja tämän tällaisen ajattelun se näkyy osaltaan sitten tietyissä valtiollisissa toimissa. Ja kun 2000-luvulle tullaan, niin vaikkapa tämän ajattelun yksi semmoinen niin kuin ääriesimerkki on ISIS-äärijärjestö. Sehän nimenomaan haluaa palauttaa kalifaatin ja palauttaa sen alkuperäisen islamilaisen valtion ja näkee sitten sen, että nimenomaan palaamalla sinne alkuun voidaan sitten luoda tämmöinen uusi kukoistuskausi. No okei, Tanzimat-reformi epäonnistuu, mutta tämä dynamiikka, että saavutetaanko modernisaatio apinoimalla länteen vai palaamalla sinne ikään kuin alkuperäiseen, niin tämä jatkuu sitten myöhemminkin. Ja viimeisenä vaiheena sitten 1908, silloin löytyy Lähi-idästä öljyä, Iranin alueelta ja Irakista löytyy öljyä, ja tämä nostaa sitten islamilaiset alueet
uudelleen niin kuin huomion keskipisteeksi tuo ensimmäisen maailmansodan kontekstissa länsivaltojen intressit sinne, sama homma toisen maailmansodan aikaan ja kylmän sodan aikaan. Tämä vain vahvistuu ja vahvistuu, mikä on öljyn merkitys maailmantaloudessa ja millä tavalla suurvaltojen mielenkiinto sitten taas kohdistuu tuonne Lähi-idän alueelle. Mutta siis, mitä tässä nyt sitten oikein tapahtuu? Ensimmäisenä on syytä tiedostaa, että mitään yhtä selitystä ei ole, vaan tämän vuosisatojen aikana eri asioiden merkitys on erilainen, välillä suuri, välillä pieni, välillä katoaa. Ja lopputulos on nimenomaan se, että monet tekijät hidastavat ja haittavat islamilaisten alueiden kehitystä, ja tämän takia siellä nähdään jopa tämmöistä kulttuurista taantumistakin. Ja toisaalta sitten ehdottomasti se, että nimenomaan sitten tässä samalla tapahtuu se lännen poikkeuksellinen nousu ja vahvistuminen renesanssista valistukseen, yhteiskunnallisesti verrattain merkittäviä löytöretket, teollinen vallankumous. Eli itse asiassa islamilaisten alueiden taantumisessa ja jälkeenjääneisyydessä suurelta osin kyse on siitä, että kuinka nopeasti sitten länsimaat vahvistuivat, jolloin se suuri vahvistumisen aikahan itse asiassa tulee teollisen vallankumouksen aikakaudella, ja silloinhan sitten vasta sitten länsimaat alkavat saamaan todenteolla jalansijaa tuolla islamilaisilla alueilla. Merkittävä alkustartti jo 1700-luvun puolella on tietystikin Britannian työntyminen Intiaan, jossa se mahtavin valtio on islamilainen Mogulidynastia, vaikkakin alueen väestöhän pääosin on aivan muuta kuin muslimeita. Mutta lähdetäänpä käymään sitten kronologisesti läpi tätä. Tämä ei ole kaiken kattava esitys tästä, mitä on tapahtunut. Jotkut asiat ovat hiukan tulkinnanvaraisiakin, eli tietyllä tavalla taas mennään sillä mutkia suoriksi oikaisten ja tehden ehkä vähän epäreilujakin yleistyksiä, kun lähdetään tätä historiaa nyt purkaa. Mutta mitä tässä siis oikein vuosisatojen aikana tapahtui? Toisin sanoen kyse on siis siitä, että eri aikoina tapahtuu tekijöitä, jotka vahvistivat toisia alueita ja heikensivät toisia. Ja suhteelliset erot tietysti kasvavat, jos nämä tapahtuvat kutakuinkin yhtä aikaa. Ja näinhän se lähtee sitten liikenteeseen. Kun ensin arabien voimilla sitten saavat liittolaisia muista, syntyy tämä ensimmäinen islamilainen kalifaatti ja laajat valloitukset tehdään, niin tämä uusi sivilisaatio rakennetaan vanhan perustalle. Ja islamilaisilla alueilla hyvin halukkaasti omaksutaan sitten näiden valloitettujen alueiden korkeakulttuuria, joka leviää laajoille alueille. Islamilaisen sivilisaation perusta on kreikkalais-roomalainen toisaalta ja ennen kaikkea kreikkalainen, ja sitten toiselta pilariltaan persialainen. Tieteet, filosofia ja sen sellaiset tulevat suuremmalta osin sieltä kreikkalaisesta maailmasta, mutta sitten hallintojärjestelmää, armeijan järjestämistä, verotusjärjestelmät ja sen sellaiset suurelta osin sitten Sassanidien Persian peruja. Siitä lähdetään rakentamaan sivilisaatiota ja tietyllä tavalla tämä kukoistuskausi nyt siinä sitten tapahtuu senkin myötä, että kun syntyy tämmöinen uusi dynaaminen korkeakulttuuri, niin samaan aikaan ne vanhat taantuu. Lännessähän myöhäisantiikista varhaiskeskiajalle taantuminen on jopa romahduksen omaista. Bysantti heikkenee yleisesti ja sitten tämä islamilainen valloitus vie vielä Bysantilta hyvin tärkeitä alueita ja verotusteknisesti kaikkein tärkeimmät Egyptin. Persiahan katoaa pitkäksi aikaa maailmankartalta, kun arabit valloittavat sitten sotien sarjassa Sassanidien Persian. Eli tietyllä tavalla voisi sanoa, että kun siinä sitten se romahdus tapahtuu, niin savun hälvetessä sitten se, joka siellä jaloillaan seisoo, niin on korkeimpana tämä islamilainen korkeakulttuuri, jonka piirissä sitten käännetään kirjallisuutta. Tässä näkyy sitten tällainen sivutekstistä, jonka alkukieli on kreikka, vaikka siis arabit ovat pieni vähemmistö näillä islamilaisilla alueilla, niin arabian kielestä Koranin ja uskonnon kielenä tulee se tärkein lingua franca, ja siitä tulee myöskin tieteiden kieli. Ja alkuvaiheen tätä dynaamista kehitystä selittää osaltansa se, että arabiaksi käännetään kreikankielisiä tekstejä,
sanskriitinkielisiä tekstejä Intiasta, persiankielisiä tekstejä ja niin edelleen. Tämä käännösliike on hyvin merkittävässä asemassa nostamassa sellaista tieteellisen ajattelun tasoa kohti maailman huippua. Ja tämä islamilainen korkeakulttuurin kukoistusaika, niin sanottu islamilainen kultakausi, se jatkuu läpi keskiajan aina sinne 1200-luvulle saakka. 1258 Bagdad tuhotaan, mongolivaltakuntahan laajenee hyvin nopeasti ja saavuttaa suurimman laajuutensa Tsingiskaanin pojanpoikien aikaan. Ja Lähi-idän näkökulmasta tämän mongolivalloituksen vaikutukset ovat todella dramaattisia. Bagdad tärkeimpänä oppineisuuden keskuksena hävitetään muslimilähteiden perusteella. 1 000 000 ihmistä murhataan siellä. Oli miten oli, lukema tarkoittaa käytännössä siis valtavaa määrää ihmishenkiä ja kaupungin hävitystä, mutta tämä jälki on samanlaista muuallakin. Samarkand kärsii tuhoja, laajat alueet nykyisen Iranin ja Afganistanin alueella hävitetään. Mervin kaupunki, joka on sillä Keski-Aasian suunnalla yksi suurimmista kaupungeista, se tuhotaan ja aivan samanlaisessa joukkomurhassa kuin Bagdadinkin väestö hävitetään. Laajoilla alueilla täällä persialaisen korkeakulttuurin sydänmailla väestöromahdus on todella massiivinen. Korkeimmat akateemisesti perusteltavissa olevat arviot ovat sellaisia, että väkiluku romahtaa sotien, suoranaisten joukkomurhien, kulkutautien ja nälän takia jopa noin 90%. Tämä on siis korkein realistisesti perusteltava lukema, ja joka tapauksessa me puhutaan siitä, että suurin osa väestöstä menehtyy tämän mongolivallotuksen seurauksena ja sen jälkeisinä levottomina aikoina. Ja muistamme sen, että 1300-luvun puolta väliä ennen Lähi-Itään saapuu myöskin sitten mustasurma, joka iskee hyvin raskaasti kaupunkialueisiin erityisesti ja leviää kauppaverkostoja pitkin. Ja tämä on suuri isku. Itse asiassa sellainen dynaaminen kehitys, mitä islamilaisilla alueilla tapahtuu, niin vaikka hiipumisen merkkejä on aikaisemmin nähtävissä, niin tästä monelta osin laajat alueet eivät toivu. Ja esimerkiksi kun katsotaan tuota Lähi-idän aluetta, Iranin aluetta ja sieltä Keski-Aasiaan ulottuvia alueita, niin mongolivallotus, sitä seuranneet useiden sukupolvien aikana jatkuneet sotaiset vaiheet, mustasurma, niin näiden vaikutus on kaupunkikulttuureille niin voimakas, että monilla alueilla, joilla kaupunkikulttuurit ja pysyvästi paikallaan asuvat maatalouskulttuurit ovat olleet iät ja ajat se normi, niin siellä paimentolaiset nousevat johtavaa asemaa. Paimentolaiset myöskin selviävät sitten niin vaikkapa mustansurman vaikutuksista paremmin, ja huomioimme tietysti sen, että laajoille alueillehan sitten asettuu tätä paimentolaisväestöä, joka nimenomaan tulee mongolivallotusten mukana. Tämä on iso isku islamilaisille alueille, ja kun muistamme, että samaan aikaan 1200-1300-luvut on Euroopassa voimakkaan kehityksen aikaa, mustasurma on aivan kammottavaa myös Euroopassakin, mutta siellä ei tapahdu tämmöisten niin kuin heimo- ja paimentolaiskulttuurien nousua, vaan itse asiassa mustasurmakin ruokkii teknologista ja taloudellista kehitystä ja sitten parantaa selvinneiden ihmisten resursseja. Mutta Lähi-idässä tosiaan mongolivallotus, pitkä sukupolvia kestänyt veristen sotien vaihe, sen jälkeen mustasurma, iskevät nimenomaan sinne vahvoihin kaupunkikulttuurin sydänalueisiin. Ja tämä muuttaa sitten islamilaisten alueiden dynamiikkaa, että kun sen kukoistusaikakauden tärkeimmät alueethan kutakuinkin sijaitsivat nykyisen Iranin ja sen lähialueiden ympäristössä, Irakissa ja Syyriassa, näitä vanhoja kaupunkikulttuurien sydänmaita, niin nyt kun se rytinä sitten päättyy,
niin aivan uudenlaiset hallitsijat ovat vallassa, aivan uudet alueet merkittävässä asemassa. Tärkeimmiksi alueeksi nousee toviksi Ottomanin valtakunta, jonka suurvalta-aika Lähi-idässä toki kestää lähelle nykyaikaa. Egyptin mamelukit puolestaan sitten ja lyhytaikainen Timurin perustama valtakunta, joka esiintyy tämmöisenä mongolirenesanssina tai Džingis Khanin perinnön jatkajana. Ja nämä valtiot, mikä näitä yhdistää, niin nämä eivät ole enää mitään sellaisia niin kuin sivistyksen airuita sydämeltään monella tavalla. Ne ovat usein paimentolaistaustaisia tai sotilastaustaisia. Eli tämmöiset huomattavasti militantimmat valtiot nousee vahvaan asemaan. Iran toki kokee kulttuurisen renesanssin sitten 1500-luvulle tultaessa, kun siellä Safavidi-dynastia nousee valtaan ja tulee tämmöinen persialainen renesanssi. Se on kyllä, voisi sanoa, että tämmöinen poikkeus vahvistaa säännön, tämä Safavidien tapaus, mutta yleisesti siis tämmöiset militantimmat ja kulttuurisesti ei niin kehittyneet valtiot nousee siihen johtavaan asemaan. Ja tämä näkyy myös suhtautumissa uskon asioihin. Eli kun islamilainen kultakausi tapahtuu, niin sehän on varsinkin keskiajan mittapuulla tämmöinen uskonnollisesti suvaitsevainen aikakausi. Ja sitten kun siirrytään huomattavasti sotaisampaan aikakauteen, niin siinä sitten myöskin tämä uskontulkinnat muuttuvat jyrkemmiksi. Huomioarvoissa on myöskin se, että kun se Bagdadin valloitus tapahtui 1258, niin tämä seurannessa tilanteessa, siis tämä aikakausi, mikä sitten sitä seuraa, niin se on ylipäätään hyvin sotainen. Sinne 1500-luvulle saakka nämä islamilaisen korkeakulttuurin sydänmailla soditaan paljon, ja nämä sodat ovat tuhoisia. Timurin ja hänen seuraajiensa valloitukset on monin paikoin verisyydessä vastaavia, mitä mongolit tekivät. Ja jos me otetaan kiintopisteeksi tämä Iranin alue, persialaisen kulttuurin sydänalueet, niin 1200-luvulla, kun tulee mongolivalloitus, niin väestöllinen taantuminen jatkuu vähintään sinne 1400-luvulle saakka. Mitä ilmeisemmin vasta 1500-luvulla väkiluku kääntyy uudelleen selvään ja pitkäkestoiseen kasvuun, niin mitenkä tällaisessa ympäristössä sitten sitä dynaamista kulttuuria ylläpidetään, kun yli 2 vuosisataa väkiluku laskee? Nämä sodat ovat tuhoisia ja sitten kun ruvetaan tästä kokonaisuutta katsomaan, niin Ottomanin valtakunnan sydänalueethan niitä tärkeimpiä ovat ja siellä 1500-luvullahan ja 1400-luvun lopulla ne ovat nimenomaan niitä, mitkä monelta osin sitten vähän vähemmän kärsii niistä sodista. Ja tämä tuhoisien sotien aikakausi vahvistaa edelleenkin näiden heimo- ja paimentolaiskulttuuria asemaa. Ja se ei ole sitten uudelle ajalle tultaessa mikään perusta, jolle voitaisiin rakentaa taas sitten modernisoituvaa dynaamista sivilisaatiota. Paimentolaisista tulee kriittinen komponentti näiden alueiden valtioiden sodankäynnissä myöskin. Dynaamisille ja kehittyneille korkeakulttuurille yksi lähes universaali piirre on se, että ne ovat avoimia vieraille vaikutteille ja omaksuvat sitten sieltä teknologiaa ja tieteellistä ajattelua ja niin edelleen, mikä vie sitten uutta kohtia ja mahdollistaa sitten sen, että tiede ja teknologia kehittyvät. Islamilaisilla alueilla jo ennen näitä mainittuja sotaisia tapahtumia alkoi semmoinen tietty sisäänpäin kääntyneisyys vahvistumaan. 1000-luvulla vaikuttanut Al-Ghazali, persialaistaustainen filosofi, uskonoppinut ja tieteilijä, oli osaltaan näitä, jotka aiheuttivat tai vaikuttivat siihen, että islamilainen maailma alkoi henkisesti käpertyä itsensä. Hän kirjoitti teoksen Filosofien epäjohdonmukaisuus, joka oli hyökkäys tällaista Aristoteelista ja Platonin ajattelua vastaan. Se vaikutti osaltaan siihen, että islamilaisella alueella itse asiassa semmoinen älyllinen ja tieteellinen uteliaisuus alkoi vähitellen hiipumaan. Ja nimenomaan alkoi käpertymään itse itseensä. Ja keskiajalta löytyykin joukko ajattelijoita, jotka nimenomaan jo alkoivat korostamaan sitä islamilaisten lähteiden ja islamilaisen ajattelun ensisijaisuutta. Ja sellainen kriittinen ajattelu alkoi
tietyllä mielessä niin kuin uuden tiedon etsimisen näkökulmasta niin kuin hiipumaan. Tämä tapahtuu myös kutakuinkin käsikädessä sen kanssa, että tällaisen islamilaisen ajattelun niin kuin, ja islamin uskon oppien niin kuin, uudistaminen ja muut alkavat sitten siinä myöskin hidastumaan. Ja voisi sanoa, että ikään kuin, kanonisoituu ja sementoituu tämä islamilaisen maailman käsitys tiedosta ja tietämisen arvoisista asioista ja niin edelleen. Tämähän on sillä mielenkiintoinen, että tämä tapahtuu vähän niin kuin samaan aikaan kuin mitä Euroopassa, mutta päinvastaiseen suuntaan. Eli kun islamilaisilla alueilla niin kuin uskonnollinen ajattelu, uskonoppineet alkaa saamaan sellaista niin kuin niskalenkkiä tieteiden kehityksestä, ja se alkaa niin kuin hiipumaan osaltaan sen takia, niin lännessähän taas sitten niin kuin yliopistonlaitos kehittyy, ja siellä alkaa tieteellinen ajattelu irtautumaan uskonnon otteesta. 1574 Ottomanin valtakunnassa vaihtuu sulttaani, ja sen jälkeen uuden sulttanin myötävaikutuksella rakennetaan observatorio Konstantinopoliin. Samarkandissa oli samaan aikaan toinen islamilaisen maailman merkittävimmistä observatorioista, ja itse asiassa Konstantinopoliin rakennetaan nimenomaan observatorio sen takia, että halutaan niin kuin vastaava korkeatasoinen observatorio myöskin sinne rakentaa. Mutta mitä siinä sitten käy, niin homma yksinkertaisuudessa on sellainen, että islamilaisessa maailmassahan sinänsä niin kuin astronomiaan suhtaudutaan suopeasti. Joo, pelkästään se, että pystytään määrittämään kibla, eli rukoussuunta vaikkapa moskeijoita rakentaessa, edellyttää kykyä tarkkoihin mittauksiin ja laskelmointeihin. Eli sisäänrakennetusti islamilaisessa maailmassa on tällainen niin kuin myötämielinen suhtautuminen astronomiaan, mutta kun me puhutaan tuosta aikakaudesta, niin astronomia ja astrologia kulkee käsi kädessä. Ja kun tämä uuden ajan astronomia kehittyy, niin se kehittyy yhdessä myöskin astrologian kanssa, jolloin se lähtökohtaisesti on islamin vastaista ja islamin uskon näkökulmasta kyseenalaista. Ja tuossa 1570-luvulla sitten nähdäänkin tällainen kometta havainto, joka sitten kytketään myöskin astrologisiin ennustuksiin ja selityksiin. Ja kun Ottomanin valtakunnassa leviää sitten tuhoisa kulkutauti, niin tämä astrologia nähdään sitten itse asiassa nimenomaan ongelmana, ja uskonoppineiden paine kohdistuu sitten siihen observatorioon, että tällaiset astrologiset höpötykset täytyy lopettaa. Ja niinhän siinä sitten käydään, että tämä observatorio suljetaan. Tuossa oikealla näkyy kuva, jossa on näistä instrumenteista kuvia. Se on itse asiassa 1500-luvun jälkipuolisko ihan huipputeknologiaa monelta osin. Siellä näkyy myöskin hyvin modernin oloinen maapallo. Maa esitetään niin kuin pallona islamilaisessa maailmassahan. Tämä debaatti oli jo aikapäiviä aikaisemmin käyty, että minkä muotoinen se maa oikein on. Se oli monelta osin ihan huippuluokkaa ja samaa aikalaisia sitten mitä lännessä tapahtui vastaavaa kehitystä, mutta nimenomaan tämä tähtitiede on hyvä esimerkki siitä, että uskonnolliset oppineet ottavat siinä sitten niskalenkin tieteenharjoittajista, ja astronomia ajetaan monelta osin alas sen takia, että kamppaillaan astrologiaa vastaan. Ja kun on olemassa jo keinot, joilla voidaan määrittää kibla ja muut uskonnollisten näkökulmasta olennaiset asiat, niin ei ole sitten sellaista mielenkiintoa tutkia uusia juttuja. No tässäkin taas sitten se poikkeus kylläkin on nimenomaan tämä Safavidien Iran, jossa tähtitiedettä kyllä edistetään, mutta monelta osin muuten se kehitys on sitten verrattain vaatimatonta. Eli islamilaiset alueet alkavat käpristymään itse itsensä uskonnon ensisijaisuussuhteessa tieteelliseen uteliaisuuteen ja alkaa vahvistumaan. Edistysaskeleita seuraa taaksepäin menemistä, observatorioiden toiminta monin paikoin kielletään, observatoriot ajetaan alas, koska niitä käytetään uskonnon näkökulmasta väärin käyttötarkoituksiin. Ja
näin siinä sitten vanha sivistynyt korkeakulttuuri kehitys alkaa hidastumaan ja paikoin jopa taantumaan. Itse asiassa islamilaisessa maailmassa vaikkapa nyt niin astrolabi, joka on tähtitieteen yksi tärkeimmistä instrumenteista, niin parhaat astrolabit rakennetaan kultakaudella ja osaamistaso alkaa sitten laskemaan ja 1400-1500-lukujen jälkeen astrolabien rakennustaito heikkenee hyvinkin jyrkästi suurimmassa osassa islamilaisia alueita. Kun katsotaan sitten yleistä kehitystä, taloudellista, sotilaallista ja tieteellistä, niin tosiasiahan, että nämä ovat monelta osin resurssikysymyksiä. Ja sellainen iso seikka, mikä heikentää islamilaisten alueiden asemaa, on se, mitä tapahtuu maailmankaupassa. Eurooppalaiset alkavat tekemään löytöretkiä 1400-luvulta alkaen. Uusi maailma löydetään 1492. Ja tästä sitten lähtee sellainen kehitys liikenteeseen, että nimenomaan Atlantin kautta käytävä kauppa, sen merkitys kasvaa. 1500-luvulle tultaessahan eurooppalaiset purjehtivat jo sitten Aasian merialueella ja vuosisadan loppuun mennessä kansainväliset kauppaverkostot merireittien osalta ovat eurooppalaisten hallussa. Ja tämä tarkoittaa sitä, että vähitellen nämä silkkitiet, mantereita pitkin olevat reitit alkavat syrjäytymään. Eli kun vielä 1500-luvulle tultaessa Ottomanin valtakunta sekä Safavidien Persiahan olivat kaupan tärkeitä solmukohtia Euraasian läpikäytävässä itä-, länsi-, etelä-, pohjoissuuntaisessa kaupassa, niin tämä asema menetetään verrattain nopeasti. 1500-luvun lopussa tilanne on jo toinen, ja 1600-luvulla se kaupan volyymi on nimenomaan siirtynyt sieltä mantereelta sitten myöskin merille, ja itse asiassa sitten nämä Itä- ja Kaakkois-Aasia, Lähi-Itäkauppa, niin siinäkin sitten eurooppalaistaustaiset ovat nousseet johtoasemaan. Ja tämä vie suuret resurssit sitten islamilaisilta alueilta, kun tämä kaupankäynnin näkökulmasta ne jäävät sivuun. Tästähän sitten Euroopan puolella esimerkki löytyy Välimereltä, että millä tavalla sitten nämä Välimeren alueen vanhat kauppavaltiot, ennen kaikkea Italian alueella, menettävät sitten niin kuin asemaansa, kun eivät ole siinä transatlanttisessa ja Atlantin kautta tapahtuvassa kaupassa mukana. Ottomanin valtakunta saavuttaa suurimman laajuutensa 1680-luvulla, ja tästä alkaa sitten se puolustuskannalla oleminen. Ja tämän jälkeen sitten tietysti, kun tilanne etenee, niin islamilaisten aluetta on ihan hankalampi pysyä siinä mukana. Ottomanin valtakunta alkaa supistumaan. 1700-luvulla britit työntyy Intian alueelle. Mogulin valtakunta lopulta sitten sortuu. Britit 1800-luvulla koettaa siellä Afganistanissakin käydä ja niin edelleen. Ja tämä sitten kasvaava ulkoinen paine, vaikka islamilaisilla alueilla ei nähdäkään semmoista laajasti siirtomaiksi joutumista, niin se puolustuskannalla oleminen tarkoittaa sitä, että alueet supistuvat pitkällä aikavälillä, resurssit heikkenevät. Venäjähän alkaa 1700-luvulta alkaen lohkomaan sitten alueita muslimialueelta, niin turkkilaisilta kuin Iranilta, kuin sitten siellä Keski-Aasian suunnalla olevilta valtioilta ja alueilta ja niin edelleen. Ja tämä taas vahvistaa sitten näitä eurooppalaisia alueita ja heikentää sitten islamilaisia valtioita. Eräs suuri läpimurto, joka mullistaa tiedon välityksen ja on ratkaisevassa asemassa sitten muun muassa luonnontieteellisen vallankumouksen ajatusten leviämisessä, on kirjapainotaito. 1400-luvulla palikat loksahtelee kohilleen ja pystytään alkaa valmistamaan massatuotannolla kirjoja. Islamilaisilla alueilla vastaavaa ei tapahdu pitkään aikaan, vaikka siis heillä on ne kaikki palikat koossa. Puulaattapainanta tulee Eurooppaan islamilaisten alueiden kautta. Paperivalmistus tulee islamilaisten alueiden kautta. Keskiajalla mekanikan osaaminen on islamilaisilla alueilla parempaa tai vähintään samalla tasolla kuin Euroopassa mustansurma-aikakauteen saakka ainakin. Mutta ne eivät johda sellaisen kehityksen. No kun kirjapainotaito kehittyy sitten Euroopassa, itse asiassa islamilaisilla alueilla
uskonoppineet vastustavat sen käyttöönottoa ja leviämistä. Arabialainen kirjoitusjärjestelmä, jota sen eri muodoissa käytetään laajalti, on toki painojärjestelmän näkökulmasta haastava ja vaikeampi, mutta tosiasia on, että heti kun se mielenkiinto löytyy, niin kyllä ne kirjasimetkin sitten kehitetään. Mutta uskonoppineet vastustavat kirjapainotekniikan käyttöönottoa, erityisesti Ottomanin valtakunnan alueella. Itse asiassa Safavidien Persia on tässäkin poikkeus, kun Shaahi Abbasille sitten, joka on, voisi sanoa, että tämän Safavidin valtakunnan loistokkaan hallitsija, jonka aikakaudella valtakunta on laajimmillaan, kun Abbasille 1629 esitellään painotekniikka, niin hän itse asiassa siitä sitten innostuukin, tai anteeksi 1618 on tämä vuosi, niin hän siitä sitten kiinnostuu ja 1629 ensimmäinen Iranin kirjapaino, jossa käytetään persialais-arabialaista kirjaimistoa, vakiintuu, mutta itse asiassa tällä Safavidien Iranissa käy sillä tavalla, että se ensimmäinen painokoneessahan 1629, mutta sitten jonkin verran myöhemmin paino suljetaan ja itse asiassa kestää sitten kauan ennen kuin seuraava avataan, eli siellä on tämmöinen hetkellinen turskahdus. Mutta esimerkiksi Ottomanin valtakunta, ensimmäinen kirjapaino, jossa käytetään arabikirjoitusjärjestelmää on 1706 käytössä, se suljetaan 1711, mutta sen perustajat ja operoijat on ulkomaalaisia. 1729 saadaan sitten ensimmäinen kirjapaino, jossa nimenomaan kirjanpainaja on turkkilaistaustainen muslimi, ja sekin toimii ainoastaan vuotta 1742 saakka. Ja tämä viivästys on ihan valtava tuommoisen tieteellisen kehityksen näkökulmasta, että kun 1500-luvulla Euroopassa mitä ilmeisemmin painettiin kirjoja enemmän kuin sitä ennen oltiin yhteensä koko kirjoitettu kulttuuriaikakaudella kirjoitettu yhteensä, niin islamilaisilla alueilla niin kuin yskähtelee tämä homma. Siellä toki armenialaiset, joita asuu laajalla alueella, niin armenialaisia kirjapainojahan pitkiä poiki, mutta ne ovat armeniankielisiä ja palvelevat armenialaisyhteisöä, niin ei ne niin kuin vaikuta siihen laajaan kokonaisuuteen. Eli kun Euroopassa 1400-luvun puolessa välissä kehitetään kirjapainotekniikka, vuosisadan loppuun mennessä se on levittäytynyt melko lailla koko Eurooppaa jossain määrin, ja 1500-luvun puolenvälin tietämillä ihan kaikkialla pienemmissäkin kaupungeissa on kirjapainoja, niin tosiaan Safavidin valtakunnassa 1629 hetkellisesti saadaan kirjapainoa, ei laajaa merkitystä. Ottomanin valtakunta räpistelee vielä 1700-luvun alkupuoliskolla tämän kanssa, eli teknologia, joka kymmenissä vuosissa leviää Euroopassa laajaan käyttöön, niin tarvitsee vuosisatoja islamilaisilla alueilla, että edes ensimmäiset kipinät tulee, ja laajassa mittakaavassa kirjapainotaito saadaan käyttöön vasta 1800-luvun aikana. Eli menee noin 400 vuotta siitä, mitä Euroopassa oli tapahtunut. Ja tämähän on katastrofaalinen viive sitten tuommoisen tieteellisen kehityksen kannalta. Ja itse asiassa tämä kulkee sitten käsi kädessä myös sen kanssa, että lukutaitoisen väestön määrä pysyy islamilaisilla alueilla kroonisesti hyvin alhaisena. Mainitsin aiemmin sitten sen, että islamilaisessa maailmassa oli kaksi tällaista suuntausta, kun heikko tilanne, niin havaitaan, että toisaalta pyritään palaamaan siihen alkuperäiseen islamiin ja sen korkeakulttuurin kukoistukseen, selitysmallina se, että islamilaiset alueet jäivät jälkeen ja taantuivat, koska se alkuperäinen ja puhdas islam hylättiin, vs. sitten nämä lännen esimerkkiä seuraavat. No ensimmäinen uuden ajan merkittävä ajattelija, jonka ajatuksilla oli kauaskantoisia seurauksia, joka nimenomaan tähän islamilaiseen paluuseen alkuperäiseen toivoi, niin oli Muhammad al-Wahhab, nykyisen Saudi-Arabian alueella ollut oppinut. Hänen näkemyksistään nousee tämä niin sanottu wahhabilainen islam, joka oli jo 1700-luvulta alkaen hyvin jyrkkä ja ajoi tällaista sunnalaista puhdasoppisuutta. Al-Wahhabin ajatukset sitten saivat seuraavina vuosisatoina voimakasta kannatusta, ja vaikka tarkoitus oli nimenomaan palauttaa islamilainen korkeakulttuuri loistoonsa, niin Muhammad al-Wahhabin ajatukset
loivat sen perustan, jonka kanssa tänäkin päivänä islamilaisessa maailmassa kipuillaan. Eli tämä sunnalainen radikalismi, joka on hyvin tällaista taantumuksellista ja pyrkii palauttamaan sitten niitä vanhoja uskontulkintoja ja niin edelleen. Tämä tällainen radikalismin ja taantumuksellisuuden vahvistuminen, tämä osaltaan sitten haittasi ja on haitannut kehitystä myöhemmin. Jos nyt tällainen spekulatiivinen historia-ajattelu sallitaan, niin esimerkiksi olisi hyvin hankala kuvitella minkään Isiksen olemassaoloa esimerkiksi ilman, että olisi ollut al-Wahhabia. Tai tämän päivän Saudi-Arabia, sehän on maa, jossa on ihan erilliset poliisivoimat, jotka etsivät noitia ja siellä teloitetaan ihmisiä noituudesta, niin olisi hankalaa nähdä tällaista wahhabilaista valtiota, jossa edelleenkin tapetaan noitia ilman al-Wahhabin ajattelua. Eli voisi sanoa, että tällainen vastareaktio jälkeenjääneisyyteen näyttää saaneen aikaan sellaista toimintaa, joka on entisestään sitten ruokkinut sitä. Kun islamilaista aluetta sitten tarkastellaan, niin tosiaan tämä järkytys on 1800-luvulla aivan selvää, että eurooppalaiset valtiot ovat menneet tieteessä, teknologiassa ja taloudessa aivan omaan luokkaansa, niin yksi reaktio sitten tähän ovat nämä reformit, joilla pyritään uudistamaan alueita sitten läntisen mallin mukaan. Ja ensimmäinen tämmöinen merkittävän valtion reformi on sitten Tanzimat uudistukset Ottomanin valtakunnassa, jossa nimenomaan lähdetään liikkeelle, että uudistetaan asevoimista talouteen, yhteiskuntaa läntisten mallien mukaan, käyttäen myöskin ulkomaalaisia neuvonantajia. Mutta islamilaisten alueiden kehityksen näkökulmasta traagista on se, että nämä varhaiset reformit epäonnistuvat. Nämähän ovat ylipäätään olleet vaikeita kaikkialla tällaiset uudistukset, millä on nopeasti pyritty yhteiskuntaa uudistamaan. Japani merkittävimpänä poikkeuksena siitä, että kyllähän se mahdollista on. Eli kun islamilaisilla alueilla havahdutaan siihen jälkeenjääneisyyteen, niin nämä suurin osa näistä reformeista epäonnistuu. Osittain ei ole resursseja ja osaamista, osittain taas se vastustus tulee niistä uskonoppineiden maailmasta. Itse asiassa, kun katsotaan näitä merkittäviä valtioita, niin Ottomanin valtakunnassa kuin sitten Iranissa, jossa toki tässä vaiheessa on jo dynastiat vaihtuneet, nimenomaan siellä uskonoppineiden keskuudesta tulee sitä vastustusta. Ja tämä itse asiassa on osaltaan sitten syy siihen, että kun 1900-luvulla tultaessa Ottomanin valtakunta hajoaa ja sitten Mustafa Kemal alkaa yhteiskuntaa uudistamaan, niin hänhän nimenomaan rakentaa ja pyrkii rakentamaan sekulaarivaltio, jossa uskonnot työnnetään sitten sinne sivuraiteille yhteiskunnan asioista, niin osalta siinä taustalla vaikuttaa se, että nämä uskonnolliset voimat olivat niitä kehitystä hidastaneita ja haitanneita tekijöitä. Iranissa tapahtuu myöskin tällainen perustuslaillinen vallankumous 1900-luvun alussa. Aletaan siirtymään kohti perustuslaillista monarkiaa, vaikka sitten loppujen lopuksi käykin niin, että siellä valtaan nousee sitten uusi dynastia, joka kyllä sen perustuslaillisuuden nopeasti hylkää. Mutta siis reformit epäonnistuvat tai tapahtuvat hyvin myöhään, eli vasta 1900-luvulla islamilaisilla alueilla nähdään islamilaisesta alueesta itsestään nousevia reformeja, jotka kykenevät voimakkaisiin yhteiskunnallisiin uudistuksiin. Vertailukohtana voi todeta, että Euroopassahan tällainen pulputusta tapahtuu 1500-1600-luvulla, 1700-luvulla valistusajattelu ja Ranskan suuri vallankumous, modernisaatio 1800-luvun teollisen vallankumouksen aikaan. Eli uudistukset tulevat myöhään ja usein epäonnistuvat. 1900-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä sitten löydetään Lähi-idässä öljyä. Ensimmäinen merkittävä öljylöytö, hyödynnettävä öljyreservi Iranin alueelta, sitten myöskin Irakin alueelta, joka tuo länsivallat sitten mukaan sinne. Ja tämä länsivaltojen puuttuminen osaltaan sitten epävakauttaa alueita, näkyy sitten konflikteina, itselle suotusten diktatuurien tukemisena ja myötäilynä näihin päiviin saakka. Eli kun öljystä tulee öljy on maailmanpoliittisesti merkittävä resurssi, se tuo sitten sinne ulkovallat ja ulkovaltojen intressit ja
pääsy energian äärelle on kriittisen tärkeä. Ja tämän myötä sitten länsivallat alkavat toisaalta aktiivisesti puuttumaan Lähi-idän asioihin, toisaalta sitten interventioilla ja muilla tukevat sitten itselleen sopivia autokraatteja, jotta energiavirta saadaan turvattua, ja ovat sitten myöskin valmiita sotilaallisen voiman käyttöön sen niin vaatiessa. Tämä osaltaan sitten haittaa islamilaisten alueiden kehitystä, koska nehän ovat nämä öljymaat suurimmalta osin vaihtelevan korruptoituneita, pienen klikin hallitsemia valtioita, jossa nimenomaan se toiminnan yksi peruspiirre on se, että öljyresursseja kanavoidaan siellä, ja tämä johtava eliitti, mikä se missäkin maassa on, ne kermat sieltä kuorii päältä, yhteiskunnallisia reformeja tehdään vain niin pakkotilanteissa, ja länsivallat ovat tässä olleet sitten avainroolissa pönkittämässä näiden asemaa, mikä on taas sitten lisännyt sitä jälkeenjääneisyyttä ja pitänyt tilanteen monelta osin ongelmallisena. Lähi-itä on myöskin esimerkki alueesta, jossa ulkovallat ovat sitten oman mielensä mukaan järjestelleet rajoja. Kun Ottomanin valtakunta nitisi ja natisi, niin ensimmäisen maailmansodan loppusuoralla ajatuksena oli ihan suoraan näiden alueiden jakaminen ja hajottaminen. Arabialueella oli separatistista liikehdintää, ja tätä sitten myöskin ulkovallat ruokkivat. Ja niin sanotussa Sykes-Picot-sopimuksessa Iso-Britannia ja Ranska sitten solmi, muitakin valtioita siihen mukaan sitten otettiin sopimuksen, jossa ajatus oli jakaa tämä Lähi-itä etupiirialueisiin vaikutusalueisiin, ja sitä kautta sitten luoda uudenlaiset rajajärjestelyt Lähi-itään. Käytännössä siis, jos katsotaan nykykarttaa, niin Egyptin, Iranin ja Turkin välissä sekä Saudi-Arabian välissä olevat alueet, niin nämähän on ulkovaltojen vaikutuksesta miekalla piirreltyjä rajoja, jotka ovat osaltaan epävakauttaneet sitä aluetta. Sieltä Syyria ja Libanon lohkaistaan Ranskan etupiiriin. Libanonistahan tehdään sitten valtio Lähi-idän kristityille, koska siellä tuossa vaiheessa on vielä kristitty enemmistö ja historiallisesti vahvat siteet tuonne Ranskan suuntaan. Syyria lohkaistaan omaksensa. Irak sitten brittimielinen kuningashuoneen vallassa. Jordania myöskin brittiliittolaisille, siitä sitten oma alue. Tämä alue, mikä siis kuuluu nykyään Jordanialle, Israelille ja sitten palestiinalaisille, niin tämä aluehan on sitten brittiläisen mandaatin aluetta. Ja näin ne lohkaistaan sieltä ja jaetaan sitten suurvaltaintressien mukaisella tavalla kavereille omat maat siitä sitten. Ja samalla myöskin tehdään näitä ongelmallisia rajanvetoja. Eli historiallisesti alueella haastavat sunni-arabiheimot tuossa Irakin ja Syyrian ja osittain Jordanian alueella. Nämä niin kuin jaetaan siellä sitten kolmen valtion alueelle. Kurdialueet myöskin pirstoutuvat ja pirstovat, vaikka kurdeilla on toiveita siinä nykyisen Syyrian ja Irakin alueella ja osin Turkin alueelle saadakin sitä omaa valtiota, niin kurdialueet myöskin jaetaan monen kesken. Ja tämä Sykes-Picot-sopimus sekä sitten sen epäsuorana seurauksena sitten myöhemmin Israelin perustaminen, niin nämä ovat niitä Lähi-itään epävakauttavia seikkoja. Sinne ulkovaltojen turvin kätilöidään uusia valtioita ja tuoreempana sitten Israel tosiaan toisen maailmansodan jälkeen, jonne sitten eurooppalaistaustaisia siirtokuntalaisia alkaa suuria määriä virrata. Tämä epävakauttaa aluetta myöskin. Toki kysymys kuuluu, että mitä sitten olisi pitänyt tehdä, kun Ottomanin valtakunta joka tapauksessa hajosi ja varsinkin arabialueella oli separatismia ja myöhemmin myöskin sitten kurdialueella. Mitä pitäisi tehdä, sitähän me emme tiedä, mikä olisi ollut parempi tai huonompi vaihtoehto. Mutta joka tapauksessa tämä luo sinne jännitteitä ja epävakauttavia rakenteita. Ja sitten, mikä on erittäin merkittävä, on sitten tämä Saudi-Arabian rooli. Kun tuossa totesin, että al-Wahhabin ajatukset olivat hyvin merkittäviä ja tällaista konservatiivista radikaalia islamia tukevia, niin ne olisivat jääneet sitten melko lailla tällaisen yhden oppineen yksityisajatteluksi, elleivät nämä varhaiset wahhabiitit olisi sitten liittoutuneet
al-Saudin kuningashuoneen kanssa. Al-Saudin porukkahan oli vain yksi näistä paikallishallitsijoista Arabian niemimaan alueella, mutta siellä syntyi tämmöinen epäpyhä allianssi, jossa al-Saudin porukka alkoivat wahhabitit tukea sotilaallisesti ja yhteiskunnallisesti, mutta saivat samalla sitten oikeuden hoitaa se, että minkälaista islamia sitten näillä alueilla ryhdytään noudattamaan ja toteuttamaan. Ja kun tämä Saudi-Arabia sitten syntyy, oikeastaan voisi sanoa, että 1700-luvulta alkaen, se on muuten näistä nykyaikaisista valtioista niin kuin tuorein, joka on rakennettu sillä perinteisesti niin kuin miekka kourassa vallottaen. 1700-luvulta alkaen siis nämä Wahhabi Saudi-liitto vallottaa sieltä alueita ja niin kuin taistelee itsellensä alueita hallintaansa, ja kun sitten Saudi-Arabia sitten valtiona nousee, niin wahhabilaisuudesta tulee se islamin tulkinta, mitä noudatetaan. Mutta mitä sitten tapahtuu, niin Saudi-Arabiastahan löytyy öljyä ensimmäisen ja toisen maailmansodan välisenä aikana, ja kylmän sodan aikana sitten tämä Saudi-Arabian öljyvarantojen merkitys kasvaa ja laajuus niin selviää. Ja 1970-luvulta alkaen, kun niitä pelimerkkejä alkaa olla, niin Saudi-Arabia ryhtyy levittämään tätä wahhabilaista uskontulkintaa, jyrkkää konservatiivista islamia, joka tosiasiallisesti tämän uskontulkinnan leviäminen ja levittäminen, tämä on sitä, mikä lyö henkisiä kapuloita rattaisiin kehityksen osalta ja lietsoo ja ruokkii islamilaista radikalismia. Tämä Saudi-Arabian propagandaponnistus, jota tapahtuu niin koulujen, koranikoulujen, moskeijoiden kuin muidenkin kautta, niin tämä on semmoinen kylmän sodan aikainen ja 2000-luvulle saakka jatkunut propagandahomma, joka on itse asiassa jäänyt hämmästyttävän pienelle huomiolle. Vuosina 1982-2005 Saudi-rahalla rakennettiin tai uudistettiin noin 200 islamilaista korkeakoulua, perustettiin yli 200 islamilaista tämmöistä kulttuurikeskusta, noin 1500 moskeijaa ja noin 2000 koulua muslimilapsille. Ja tätä kautta levitettiin tätä Saudien uskontulkintaa, jyrkkää wahhabilaista islamia, ja tällä oli todella tuhoiset vaikutukset. Jos me mennään muutama 10 vuotta taaksepäin, niin monilla alueilla joku nikabiin pukeutuminen naisille ei sitä harrastanut juuri kukaan, ja islamin tulkinnat olivat perinteisen maltillisia, mutta tämä propagandamylly oli se, mikä levitti sitä. Ja Saudi-Arabia käytti 1982-2005 yli 75 miljardia dollaria tähän ideologiansa levittämiseen. Ja mittasuhteeltaan tämä on sellainen, että kun katsotaan, rajataan tämä kylmän sodan vuosiin, eli 1982 Neuvostoliiton romahdus, ja itse asiassa alkaa jo 70-luvun puolella, niin Saudi-Arabia käytti tämän oman islamin tulkintansa levittämiseen enemmän rahaa kuin Neuvostoliiton propagandabudjetti oli, selvästi enemmän rahaa kuin Neuvostoliitto käytti, mutta tämä tapahtui tutkan alla suurimmalta osin kehitysmaissa, toki sitten länsi-eurooppalaisissa, erityisesti Britanniassa oli sitten tämän levittämistä, niin se ei tämä niin kuin huomattu eikä tänäkään päivänä muisteta, mutta tällä on ollut tuhoisia vaikutuksia islamilaisen maailman kehitykselle, ja esimerkiksi monessa maassa edelleenkin tänä päivänä tilanne on se, että nimenomaan korkeakouluissa opiskellaan suurelta osin tämmöistä niin kuin uskontoon liittyviä juttuja, vaikka sitten niin kuin sinänsä olisi kyse ihan oikeasta korkeakouluinstituutiosta. Täällä oli ikäviä radikaaleja seurauksia, joiden kanssa eletään tähän päivän saakka. 2017 on sitten käänne, jonka jälkeen tällaisen niin kuin uskontulkinnan levittämiseen käytettyjen rahojen määrä niin kuin romahtaa, kun Saudi-Arabiassa tapahtuu vähän suunnanmuutosta. ISIS ja kumppanit siihen osalta vaikuttavat, mutta siis 70-luvulta alkaen 2010-luvulle kymmeniä miljardeja käytetään rahaa siihen, että levitetään tämmöistä ahdasmielistä uskontulkintaa ja tuodaan se uskonto vahvalla volyymilla sinne korkeakoulu- ja koulumaailmaan, niin kyllähän tämä on niin kuin todella merkittävä haittava tekijä. Ja sitten tuossa viimeisenä on näitä joukkovuosilukuja, niin nämä ovat sitten vuosia, jolloin niin kuin ulkovallat puuttuvat todella voimakkaasti islamilaisen alueen tapahtumiin, joka osaltaan haittaa sitä kehitystä. 1941 englantilais-neuvostoliittolainen hyökkäys Iraniin. Iran miehitetään,
ja sitä kautta sitten pidetään huoli, että niin sanottu Persian käytävä pysyy auki, jossa huoltoyhteys Neuvostoliittoon Iranin kautta, mutta samalla saadaan ne Iranin öljyvarat haltuun. 50-luvulle tultaisiin sitten iranilaiset yrittää saada anglo-persialaisilta öljyyhtiöltä ne öljyresurssinsa omaan käyttöön. Neuvottelut eivät johda toivottuun lopputulokseen. No, pääministeri Mohammad Mossadegh, ainoa Iranin historian kuka suurin piirtein demokraattisesti valittu tosiasiallisesti valtionjohdossa ollut kaveri. Hänet syrjäytetään niin sanotussa operaatioajaksissa. CIA maseinoima brittien kanssa yhteistyössä oleva vallankaappaus, jossa sitten nostetaan länsimielinen shaahi sitten autokraatiksi. Tämä pistää Iranin kehityksen perustuslaillisen monarkian tieltä kohti islamilaista tasavaltaa ja islamilaista vallankumousta. Iranissa oltiin 1900-luvun alussa nähty ensimmäinen perustuslaillinen vallankumous, jossa oltiin tähän suuntaan menty, ja kehitys oli tätä kohti. No, sitten tulee vallankaappaus, hyvin tämmöinen kylmän sodan henkinen operaatio, kehityskulku lähteekin toiselle. 79 Neuvostoliitto hyökkää Afganistaniin. 70-luvun Afganistahan oli Keski-Aasian mittapuulla ihan kohtuullisen kehittynyt alue. Ei siellä mitään murkia isossa kaupungeissa näkynyt ja niin edelleen. Googlatkaa niin Afganistan 70-luvulla kuvia, niin voitte hämmästyä. 20 vuotta veristä sotaa ja Afganistan on suistettu siihen tilaan, missä se tänäkin päivänä on. Nyt siellä on taas Taliban hallinto toisella kierroksella. 82 tosiaan oli tämä Saudien propagandamyllyn käyttö. 2003 Yhdysvallat hyökkää Irakiin. Ja sehän epävakauttaa niin kuin Irakin alueen. Näihin päiviin saakka ollaan tässä niin kuin sotkussa mukana. Ja sama sitten arabikevät ja muut nähdään, leimahukset Syyrian suunnalla, Libyan sisällissodat ja niin edelleen. Ja nämä osaltaan sitten nämä ulkovaltojen toiminta on epävakauttanut ja pitänyt tilannetta huonompana siellä. Ja näin lopputulos on se, että yhä edelleenkin tänäkin päivänä resursseihin ja väestöön nähden islamilaiset alueet ovat pääosin kehityksestä jälkeen jääneitä. Mutta jos me taas sitten yksityiskohtia katsomme, niin kyllähän 2000-luvulla on nähty myöskin positiivista kehitystä. Tunisia on demokratisoitunut, Marokon tilannehan on Pohjois-Afrikassa myöskin hyvä. Turkki ongelmista huolimatta on tieteellisesti ja teknologisesti modernisoitunut. Iran on myös palannut tieteiden ja teknologian osalta kohtuullisen merkittäviin maihin. Malesia idän suunnalla puolestaan on kehittynyt valtio. Taas sitten jos katsotaan läntisempiä alueita, niin kyllähän sitten Arabiemiraatit ovat monelta osin onnistuneet siinä, että siitä öljyriippuvuudesta on pystytty sätkimään taloudellisessa mielessä irti, mutta ei siellä Persialahden arabimaissakaan mitään tieteellisen kehityksen huippumaita vieläkään ole. Mutta kiitoksia mielenkiinnosta. Tässä lopussa on taas sitten aihepiiriin kytkeytyviä videoita, joita suosittelen katsomaan ja laittakaa kanava seurantaan.